Kaloja. Mä rupesin miettimään, että mitä ne oikein häärää, niin niillä oli tuota, varmaan kosiomenot käynnissä. Niillä oli semmoinen reviiri, mitä ne puolusti. Olisiko ne jo tuota puolustus? Joo. Kato, kun ne pöyhyttää pohjaa, kun meillä ollaan evinnäin. Munkin kimppuun kävi se kala, kävi kaikkiin sormiin ja kameraan.
joo. Tää on mukava päättää tämmöstä. Kyllä.